perään. Tule, on aika lähteä päiväkotiin. En halua mennä sinne typerään päiväkotiin aina. Miksi aina pitää mennä päiväkotiin? Miksi voi olla kotona kanssanne? No kun äiti ja isä ovat nyt töissä. Me menemme töihin. Minä ja isä menemme töihin. Tulepas nyt, niin ehdin heittää sinut hienolla autollamme sinne. Joo, mä tuun. Mene syömään aamupalla, niin haen auton. Joo. Tuolta äiti tuleekin jo. Hyppää kyytiin. Joo, mä tuun. Kaasu pohjaan. Asia selvä. Hienoa, että toit Joonatanin. Olemme odottaneet häntä hetken aikaa jo. No, ei ihme, että kesti. Joonatan ei halunnut millään nousta sängystään. No, ei se ole vaarallista, jos vähän myöhästyy, mutta tulepas Joonatan nyt autosta ulos, niin päästään puistoon. Joo. Moikka äiti. Moi ja nähdään pian. No niin lapset, sitten mennään puistoon. Jee, puistoon. Olen aina halunnut sinne. Tai no, olen odottanut tosi kauan jo. Tehkää jono ja sitten lähdetään tähän perääni. Onko kaikki siinä? 1, 2, 3, 4. Yksi puuttuu. Käyn hakemassa äkkiä tuon. Tulepas pikkuinen. Ja sitten kaikki ulos. Puisto on täällä, tulkaa jo! Odota hetki, mennä ihan rauhallisesti. Sitten vain leikkimään. Vahdin pikkuista. Puistoon! Inhoan tätä paikkaa. En halua olla täällä. Menen kiusaamaan muita. Hei, minäkin tulen. Mitä sinä nyt noin vai? Se ei ollut kivaa. Minua sattui. No minkä minä sille voin, jos sinua sattui? Väisty. Mitä sinäkin siinä luulet tekeväsi? Etkö vastaa? Miksi? Minähän teen hiekkakakkuja. Se on hauskaa, haluatko sinäkin? Totta kai minäkin voin tehdä hiekkaa, mutta en sinun kanssasi. Siitä sait. Sitten vielä tuomaan tämän kakunkin. Kerron tädille sinusta. No enhän minä mitään ole tehnyt. En voi sille mitään. Kaikki aina syyttävät, että minä teen kaiken. Sitten mennään liukumäkeen. Hei, laskee jo. Menithän sinne siitä jo. Se oli hauskaa.
Mitä sinä tölläät? Ai, jalkaan sattuu. No, minä sillä mahdan? Hei, täti. Mennäänkö? Täti. Oh, tuoti rikkoi linnani. Joonatan, mitä sinä olet taas tehnyt? Miten niin taas? Enhän minä ole tehnyt yhtään mitään. Kyllä se teki. Se rikkoi linnan. En ole tehnyt mitään. Shh, vauva herää. En ole hiljaa. Ai, nyt herätit vauvankin. Minähän sanoin, että se kiusaa kaikkia. Ette te minua ymmärrä. Äiti se tulee hakemaan sinut ihan pian. Mitä sinä olet mennyt tekemään noin? En minä ole tehnyt mitään. Kaikki aina syyttävät minua. Miten sitten selität sen, että hiekkakakku oli rikki? Jaakon jalka oli murtunut, kun pudotit hänet liukumäestä. Ja Tessan hiekkalinnan rikoit ja teit vaikka mitä kaikkea toistelevan asioita. Ja tiputit Hillerin kiipeilytelineestä. Miten sinä niin voit tehdä? En olisi uskonut sinusta niin. Tuolta äiti jo tuleekin. Onneksi. En jaksa kuunnella teitä enää. Tötöt. Hyppääs kulta kyytiin. Joo, hyppään oikein mielelläni, enkä takaisin tule. No hei sitten. Hänelle pitäisi tehdä jotain. Mutta mitä? En tiedä. No, katsotaan huomenna. Hankin hänet terapeutin täksi illaksi. Hän huomiseksi on täysin muuta. Onneksi kerho loppui. Menen sisään. Joo, minä käyn vielä kaupassa. Aivan sama. Onneksi isä on kotona sentään. Nähdään hän sitten. Menen hetkeksi lepäämään. Isä tekee ruokaa. Pienet torkut tekivätkin hyvää. Mut, mikä tuo on? Mikä sinä olet? Hei, lopeta tuo. Tuo ei ole kivaa. Mitä teet noin? Mikä sinua vaivaa? Kestä tuota. Tuo on ärsyttävää. Kerron äidille. Turha kertoa. Miten niin? Huomaatko? Olin siinä päiväkodissa. Kiusasit muita ja nyt sinä olet siitä vastuussa. Aivan niin. En olisi saanut olla niin ilkeä. Mutta se meni jo, joten en voi sille. Älä yritä hötkyillä. Minä kyllä teen sinusta mitä vaan. En usko sinua, olet tyhmä. Todella tyhmä. Älä usko vaan. Mutta ensi kerralla kun tulet hoitoon, kaikki vihaavat sinua. Ei sellaista voi käydä. Hoidos taas. Hei täti. Taas sinä olet myöhässä. Mitä sinä aina myöhästyt noin? Täti, en ole mitään. Hei, missä kaikki muut ovat? Ethän sinä heistä välitä. He kaikki ovat tuolla leikkimässä yksin ilman sinua. Kahdestaan kaikki. Mutta miksi? Ellenhän he vielä leikkivät kanssani. Niin, he olisivat leikkineet kanssasi oikein mielellään. Mutta en usko, että enää. En usko sinua. Menen ulos muiden kanssa. Hei kaverit! Hei! Miksi ette puhu minulle? Koska sinä olet ärsyttävä ja kiusaat aina muita. Niin just. Ei me haluta olla sun kanssas. Mutta... Jos et muista, niin eilen sinä tuhosit hiekkalinnani, tiputit Hillerin alas puusta tuosta ja takiasi Jaakon jalka on murtunut.
Mutta en minä tehnyt sitä tahallaan. Se oli vain leikkiä. Leikkiä, että Jaakon jalka on murtunut takiasi. En, en minä... En minä voinut sille mitään. Minua alkoi ärsyttää. Ja sitten Purit kiukkusi häneen. Ja minuun ja Hilleriin. Ei se ollut reilua. Ja sitten aloit vielä huutaa, kun vauva nukkui. Niin, mutta et sinä ymmärrä. Sinä et ikinä ymmärrä, miltä meistä muista tuntuu. Tietenkin ymmärrän. Ajattelet vain itseäsi. Et yhtään muita. Ne olivat rumia sanoja. Siitä sai. Täti. Mitä nyt taas? Olin juuri lukemassa. Mutta kun kukaan ei halua olla kanssani. Etkö muista, kun minä aikaisemmin varoitin sinua ja sanoin, että he eivät halua olla kanssasi? Kannattaisi olla kiltimpi heitä kohtaan. Voisin ollakin, mutta... Mitä? Ei mitään muttia. Nyt menet pyytämään heiltä anteeksi. En ikinä. No, omapahan on valintasi. Täti, älä suutu. Tietenkin suutun. Miksi kaikki kaatuu aina minulle? En ole tehnyt mitään. Ai niin, mitä se ihmetyyppi minulle sanoikaan? Jos et muuta tapojasi, niin kaikki vihaavat minua. Olisi pitänyt kuunnella häntä.